Siis kesä vierähti, rukki 100 päivää, huijahti ihan silmäräpäyksessä ohi. Opettava kokemus, voin kyllä suositella jokaiselle. Siellä tulee omat hetkensä, kun ehkä vähän harmittaa, turhauttaa, on kylmä, väsyttää, hyttyset syö YMS, mut jälkeenpäin kyllä kannatti. Mä oon päässyt tänään vasta lauantaina lomille, on 11.10.25. Vaari on tullut hakemaan. Enää 68 päivää jäljellä palvelusta ja nämä vikat päivät mä oon toisen rannikkojääkärikomppanian tulenjohdon apukouluttajana. Mut tänään on lomapäivä, ei mietitä inttiä sen enempää. Meidän tie vie Hankoniemen kärkeen ja katsotaan mitä syksyinen, ruskainen, aurinkoinen Hankoniemi tarjoaa. Tulliniemeen saavuttu. Jos pitäisi tässä vielä autossa jotain toivoa, niin varpushaukoista, niistä hyviä lentokuvia, kiitos. Pyrstötiaisten muuttoa toivottavasti jatkuu, niin kuin harjoituksissa on nähnyt, että niitä on nyt aika paljon liikkeellä. Närhiä ja sitten se maakotka. Maakotka puuttuu edelleen eliksistä. Tässä olisi pari tavoitelajia ainakin, mitä lähdetään hakemaan. Ja en tiedä näkyykö, mutta siellä se kuukin mollottaa taivaalla, niin jos sen sais kuviin mukaan. No niin, nyt alkaa asunäyttämään siltä, että kuuluu ihan hirveä tuuli. Katsotaan mitä tästä tulee. Taas mennään. Taas mennään. On toi tuuli kyllä aikamoinen, saas nähdä pystyykö yksikään lintu uumaamaan sitä ja muuttamaan tonne kärkeen asti. Ja toki tätä mehtää suojaa pitkin sinne asti pääsis, mutta aika vähän on muuta kuin merellä noita lokkeerilintuja näkynyt. Varpushaukat ja sepelkyykset on näkynyt, nekin on kääntynyt täyskäännös vasempaan päin ja suoraan kohti manteretta. No niin, pientä evästaukoa tässä. Ollaan melkein tuon luontopolun kärjessä. Pysähdyttiin tähän vähän korkeammalle kalliolle. Katsotaan näkyykö. Ihan vaan katsomaan, että josko ne
muuttolinnut, jotka joutuu tätä tuulen takia nyt väistämään, niin painaisi tästä näin mettän läpi. Ja heti kun noustiin tähän ylös, niin 2 kanahaukkaa tuli aivan matalalla tosta päältä. Ja ilmeisesti jäi tähän paikalle pyörimään johonkin, niin niistä tuli aika hyvät ruudut. Matkalla myös käveltiin, niin päästiin kuvaamaan vihervarpusia. Siinä jonkinnäköisessä tervolepässä tai vastaavassa, niin ruokaili pikkuparvi. Päästiin siitä aika hyvin räpsimään aivan polun vierestä. Länsireunani on aivan siis aallokko hakkaa ja lokkien valtaama. Ilmeisesti pikkukalaa tulee sen verran siihen pintaan aaltojen mukana, että siitä on aika kiva käydä napsimassa. Niin niistä tuli ainakin tälleen kameran perästä katsottuna niin aika tosi kivaa settiä. Ei tässä mitään, me jatketaan kohta tuonne kärkeen kohti. Kärkeen saavuttu. Sitten vaan ootellaan, että ottaako lintu vaiko ei. Tuulee. Siis, tää tuuli meinaa heittää mut melkein joku totta. Ei uskalla mennä lähemmäs, tää on melkein hengenvaarallinen. Pari tuntia tässä kärjessä nyt vietetty ja pakko se on vaan myöntää, että ei se pikkulintu oikein ainakaan liiku tässä tuulessa. Eikä pahemmin isokaan lintu. Muutama varpushaukka on tonne merelle painanut. Samoin seperkyyhky yllättävästi muutama parvi on sisukkaasti lähtenyt suoraan merelle tästä näin. Muuten on kyllä aika seis ja linnut kateissa. Ihan kuin olisin pyrstötiäisen nähnyt, mutta sekin hävisi tonne pöpelikköön ja just niinku pikkulinnut on just silleen, että jos on tässä jotain nähnyt, niin ne vilahtaa tuolla noin ja sitten ne katoo kokonaan pois eikä niitä oikein tunnu, että oikein missään puskot täynnä ainakaan. Et ne on niin hyvissä piiloissa nyt tästä jossain sisempänä maassa, mutta enpä osaa sanoa. Kanahaukka veti äsken aivan vierestä matalalla. Ja nyt mua jännittää, että sainko mä sen tarkaksi vai enkö. En oo vielä kurkannut kameraa. Mut mä näin ainakin sen ruudussa sen linnun. Silloin kun se oli tossa 10-20 metrin päässä. Nyt vaan katsotaan, että tuliko tulosta. Nyt napsahti. En oo saanut ikinä pyrstötiestä yhtä hyviä kuvia kuin just äsken. Ja se on vielä laji, mikä on nyt tullut tossa metsäharjoituksissa Intis vastaan. Ja mä oon joka päivä vaan kun se on näkynyt, niin miettinyt, että vitsi kun tän lajin saisi joskus kuvattua hyvin. Ja nyt se onnistuu. Siis pikku epäuskon niin tunne tällä hetkellä päällä, koska mulla on nyt viimeiset 500 kuvaa kortista. Mä painan vaan sarjaan ja pomppi tossa mun edes ja heijaa. Nyt tapahtuu kyllä paljon samaan aikaan. Kuvasin äsken noit pyrstötiesiä tossa noin. Kurrepoikainen tulee juokseen niinku noin lähellä mua olevaan puuhun. Jää siihen pällistelemään. Sitten mun pitää valita pyrstötiainen vai orava.
Sitten sen jälkeen, kun siinä sit saadaan, niin merikotka vetää tosta about ihan vähän noiden Mäntyynlatvan yläpuolelta. No niin, pojat on taas autossa. Kuski vaihtui. Lähdetään tosta Hesen kautta kohti Turkua. Pienenä välipysäkkinä vielä Tactomin lentokenttä, joka on oikein klassinen petopaikka. Josko se maakotka vielä just sattuisi sopivasti lipumaan siitä, ei tule viettää siellä pitkää aikaa. Hankoniemi oli jälleen onnistunut kuvien ja yleisestikin lintujen suhteen. Muutto oli toki aika vaisuuten tuulen takia, mutta lajisto oli silti mielenkiintoista. Ja kyllä oli tosi pitkästä aikaa kiva olla kamerakaan luonnossa. Nyt on ollut niin paljon harjoituksia Inti-puolelta ja siellä linnut on vaan lennennyt eikä ole voinut tehdä mitään, on pitänyt keskittyä olennaiseen eikä ollut kameraa kaulassa. Niin oli kyllä mukavaa, nyt tuli ammuttua varmaan tuhansia ruutuja ja toivottavasti saa julkistettua myös mahdollisimman monen niistä. Ainakin näytti kameran ruudulla hyvältä. Tässä vaiheessa pakko sanoa kiitos, että katsoit videon ja me palataan vielä tämän videon pariin, jos matkalla näkyy jotain erikoisempaa. Jos ei, niin Hesen kautta kohti Turkua. Se on moi!